Mun nimi on Minna Levola-Konkka ja tähän mennessä mä oon kirjoittanut yhden lasten ja nuorten kirjan, Tylsä elämäni. Tylsä elämäni kertoo Lindasta, viidesluokkalaisesta tytöstä ja hänen perheestään ja ystävistään. Tällä hetkellä mä oon kirjoittamassa tai oikeastaan oon jo kirjoittanut jatkoa tälle. Eli Tylsälle elämälle ilmestyy jatko-osa syksyllä 2021, Ujo elämäni. Siinä Linda on kuudesluokkalainen ja vähän vanhempi. Mun motto on syrjästä näkee paremmin. No, kirjailija minusta tuli varmaan sen tähden, että mä oon aina hurjasti pitänyt kirjoittamisesta koulussa. Ainekirjoitustunnit oli ehdottomasti niitä parhaita, että sai kirjoittaa tarinoita. Sen lisäksi varmaan siinä 10-ikäisenä kävi sillä tavalla, että huomasin, että en välttämättä pitänytkään jonkun kirjan lopusta, että millainen se loppu, niin sitten minä kirjoitin siihen uuden lopun. Ja aloin myös kirjoittaa semmoisiin kirjoihin, joista pidin paljon, niin jatkoa. Varmaan niin kuin fanifiktio tyylisesti. Eli siitä varmaan mun kirjoittaminen lähti liikkeelle. Ideoita kirjoihin mä saan lähiympäristöstä, kaikkein eniten ihan arkipäiväisistä tapahtumista. On vähän antennit pystyssä koko ajan ja seuraan mitä kotona ja lähipiirissä tapahtuu. Mutta tietysti ihan kaikkialta, lehtijutuista, elokuvista, ihan mistä vaan. No mä kirjoitan mun työhuoneessani pääasiassa tällä hetkellä läppärillä. Mutta sitten kun on ihan tavalliset olosuhteet, eli voi käydä kahviloissa ja kirjastoissa ja näin, niin kirjoitan myös paljon niissä. Ja mä kirjoitan tietysti pääasiassa tietokoneella, mutta ideat ja välillä muutenkin, niin hahmottelen ja kirjoitan ihan käsin kaunokirjoituksella. Et siinä tulee parhaiten semmoinen flow, että menee mukaan siihen tarinaan. No, kauanko mä kirjoitan yhtä kirjaa? Siitä on vähän vaikea vielä sanoa, koska on takana oikeastaan yksi tai kaksi kirjaa, mutta sillä lailla se menee, että se ensimmäinen versio tulee varsin nopeasti, 2-3 kuukaudessa. Et sitten mä sitä muokkaan ja teen eteenpäin, mutta se alku tulee sillä lailla aika nopeeta. No, hyviä ja huonoja puolia kirjailijan työssä. Siitäkään mulla nyt sillä lailla varsinaisesti ei ole kokemusta, koska pääasiassa on tosiaan päätoimista työtäni tehnyt ja tässä kirjoittanut sivussa, mutta ajattelisin, että kaikkein parasta on se, että saa olla oman työnsä ja aikansa herra, päättää milloin kirjoittaa ja mitä kirjoittaa. Huonoista puolista nyt tällä hetkellä on ehkä ajanpuute, että kun on päätyö, joka vie suuren osan ajasta, että kirjoitan sitten vähän niin kuin siinä sivussa semmoisena aikana, mikä siltä jää. Ja mitä tekisin, jos en olisi kirjailija, niin varmaan tekisin sitä, mitä olen tähän mennessä suurimman osan elämäni tehnyt, eli olen englannin kielen kouluttaja, että joka tapauksessa kielien kanssa olisin varmasti tekemisissä. Et kielistä on aina pitänyt paljon. Ja
suurin unelmani kirjoittamiseen liittyen, no oikeastaan mä varmaan elän sitä parhaillaan, eli koska on aina haaveillut, että saa oman kirjan julkaistua, niin nyt se on julkaistu ja sitten seuraavaakin on päässyt kirjoittamaan ja se on tulossa, että parasta siinä tosiaan on ollut se palaute ja se, että lukijoilta saatu palaute ja se, että miten he on kokenut kirjan ja mitä he on sieltä löytänyt ja saanut, niin se on kyllä ihan ehdottomasti parasta. Että toivottavasti jatkossa saan enemmän aikaa kirjoittaa ja pystyn kirjoittamaan enemmän ja enemmän. Paras lukemani lasten ja nuorten kirja. Mä pienenäkin tai lapsena luin hyvin paljon, kävin paljon kirjastossa ja kotona oli paljon kirjoja ja aina kannustettiin lukemaan. Et luin justiinsa Runo, tytöt ja Vihervaaran Annat ja Tiina-kirjoja ja Lotta-kirjoja ja Viisikko ja paljon kaikenlaista. Mutta mä valitsin tämmöisen Diane Wynne Jonesin kirjan Noidan veli, jonka mä oon saanut silloin, kun mä oon ollut viidennellä luokalla koulussa. Että mä oon voittanut tämän jostain kilpailusta, en muista tarkkaan mistä, mutta olettaisin, että se oli joku kirjoituskilpailu. Ja tää oli sillai hyvin erilainen kirja, mitä mä olin lukenut, että tässä on tosiaan taikuutta. Pääkirjan päähenkilöllä on taikavoimat, joista hän ei vielä tiedä mitään. Mä sanoisin, että tää on varmaan vähän semmonen esikuva tai edeltä ollut Harry Potter-kirjoihin. Että tässä on taikuutta, huumoria, noitia ja muita. Tästä pidän kovasti ja edelleen luen tämän kerran vuodessa uudestaan, että kirja vielä mukanaan.